Seppo Knuuttila, Itämeren kannalta on jopa edullisempaa syödä Itämeren kalaa kuin olla vegaani. Joo, näin meidän laskuri osoittaa ja se tulee ihan siitä, että vegaanin kasvikset täytyy tuottaa pellolla ja pellolta tulee aina myöskin sitten ravinnepäästöjä. Toki kasvissyöjän päästöt on paljon pienemmät kuin jos syö paljon lihaa, mutta tosiaan aina mitä enemmän sä syöt Itämeren kalaa, niin mitä sitä enemmän kalan mukana poistuu fosforia ja typpeä merestä ja se on tietysti periaatteessa aina hyvä, kun kala on kestävästi pyydettyä. Mm. No mitä sitten, jos lisää paljon ruokavalion Itämeren kalaa, niin voiko pienet lapset syödä kaikkea kalaa? No meillä on Ruokaviraston suositukset, että tiettyjä Itämeren kaloja, erityisesti rasvasia, silakkaa, lohta ja taimenta, jotka kerää tiettyjä haitta-aineita, niin kuin dioksiineja, ei syötäisi useammin kuin 1-2 kertaa kuukaudessa. Tämä koskee lapsia, nuoria ja hedelmänsä sijassa olevia aikuisia, mutta silakan osalta vaan isoa yli 17 senttistä silakkaa. Et periaatteessa pientä silakkaa voi syödä myös nämä niin sanotut riskiryhmät. Mm. Ja sitten meillä on hauki. Erikseen hauelle on suositus elohopean takia, se on sama enintään 1-2 kertaa kuukaudessa. Mutta sitten meillä on koko joukko kalalajeja, joilla ei ole minkäänlaisia rajoituksia, erityisesti kaikki särkikalat, jotka on vajaa hyödynnettyä, jossa olisi paljon potentiaalia ja jotka on nyt alkanut tulla yhä erilaisina tuotteina ruokapöytään, niin näitä voi syödä ilman mitään rajoituksia. Mm, ne ei ole niin raskasia. Ja ne on myöskin lapsille aina helppoja. Mun mielestä lapsille helppo tarjota tämmöistä valmista lahna- tai särkipihviä, joka ei tarvitse muuta kuin pannulla lämmittää, ei tarvitse pelätä ruotoja ja niin poispäin. Ei edes välttämättä näytä kalalta. No ei, se on vähän niin kuin kalapuikko, niin. Mutta kalapuikkohan oli yhtä aikaa koululaisten suosikki, niin, että niin. Siinä mielessä varmaan hyvin maistuu. Niin, niin. Toisin sanoen kaikkea voi syödä välillä. No voi sanoa ja kannattaa niin kuin vaihdella kalalajeja ja näin. No mikä on sitten sun oma semmoinen kalaresepti? No mulla on vaikka kuinka paljon, mutta vähän sesongin mukaan. Et nyt talvisaikaa. Mä 2 viikkoa sitten sain verkot jään alle ja nyt on tullut kuhaa ja siikaa. Ja talvella mun mielestä lämpimät keitot on pakkassäällä hyviä, että jos saa madetta. Made on erinomainen keittokala. Mä sain nyt itse viikonloppuna kuhaa, tein kuhakeittoa ja pitkästä aikaa oli kyllä tavattoman hyvää ja maistuvaa. Ja todella ekologinen ruoka, jos ajattelet, että siinä on itse pyydetty kala Itämerestä. Sitten sä käytät siihen lisäksi kotimaisia perunaa, lanttua ja porkkanaa, ilmastoystävällisiä vihanneksia. Tämä on todella ekologinen ruoka Itämeren kannalta. Joo, eli tästä tietysti hyvää kuhakeitto. No kuhakeitto olisi mulle nyt se, joka ensimmäisenä tuli mieleen, koska mä oon sitä syönyt 3 päivää. Hyvä, kiitos Seppo Knuuttila. Kiitos.